No niin, lähteekö polle käyntiin? Lähtikö palmun alta? Mutta öljyvalo on ruvennut palaa tosta eilisestä lähtien, niin nyt täytyy viedä polle huoltoon ennen kuin tää laukeaa. Öljyä pitäisi koneessa olla. Mutta aika mustalta näyttää öljy, niin ainakin öljyn vaihto on paikallaan. Katsotaan mitä vikaa löytyy. Ostakaa teki auto, autoilu on halpaa. Nyt lähdetään viemään polle jo hoitoon. Polle lähtee taas hoitoon. Ei mulla taas muuta. Polle jäi pajalle, joo. Sinne jäi polle. Joutui jalkamieheksi. Nyt joutui jalkamieheksi. Saa liikuntaa.